Ajatteletko sinä, että jos ei vielä, niin pian, tiede todistaa evoluution? Tieteen havainnointikyky on kehittynyt merkittävästi viimeisinä vuosina. Näemme yhä laajemmin, syvemmin ja yksityiskohtaisemmin. Kehittyneen teknologian avulla pystymme keräämään yhä enemmän tietoa. Tämän tieteen kehityksen on odotettu todistavan elämän synty ja kehittyminen luonnollisten prosessien avulla yliluonnollisen luomisen sijasta. Näiden tieteellisten havaintojen mukaan biologinen elämä on osoittautunut yhä monimutkaisemmaksi. Menossa on odotusten vastainen kehityskulku. Mitä enemmän tiedämme, sitä kauemmaksi on kadonnut tieteen kyky todistaa elämän synty ja kehittyminen itsestään. Elämä on yhtä aikaa hienosäädetty, äärimmäisellä tarkkuudella ja yksityiskohtaisesti suunniteltua. Kaiken pitää olla paikallaan. Kaikki elämä perustuu samaan energian, materiaan ja tiedonkäsittelyn malliin. Tällä videolla käymme läpi 2x10 todistetta luomisesta. Osa 1. Informaatio on elämän perusta. Todiste 1. Elämää syntyy vain elämästä. Louis Pasteurin havainto 1800-luvulta pitää yhä paikkansa. Elämää ei synny itsestään, vaan siihen tarvitaan aina aikaisempaa elämää. Yksikään koejärjestely ei ole pystynyt tuottamaan elämää aineesta ja energiasta. Raaka-aineet ja menetelmät ovat riittämättömät, sillä osaamisen lisäksi yhtälöstä uupuu kaikkein tärkein komponentti, informaatio. Todiste 2. Solu on kuin miljoona kaupunki pienoiskoossa. Biologisen elämän perusyksikkö on solu, joka koostuu lukuisista tiedon, energian ja materian käsittelyn prosesseista. Näitä prosesseja toteuttavat pienet atomitason nanokoneet. Useasti ne mekaanisella liikkeellä kuljettavat, pilkkovat ja yhdistelevät molekyylejä, jotka ilman ulkoista käsittelyä eivät jalostuisi eteenpäin. Tämän luonnon voimien vastaisen prosessin suunnittelu ja toteutus vaatii täydellistä aineen, energian ja tiedonkäsittelyn tuntemista. Todiste 3. Ihminen on yhdestä solusta. Jokainen ihminen on syntynyt ja kasvanut yhdestä solusta. Kalan ja ihmisen hedelmöittyneen munasolun oleellisin ero on informaatiossa. Se hyvin pieni ihmisen hedelmöittynyt munasolu sisältää kaiken sen informaation, mitä tarvitaan koko ihmisen rakentamiseen. Jo tässä vaiheessa ihmisen biologinen informaatio, perimä, on valmis ja identifioitavissa uudeksi yksilöksi täydellisesti, joka pystyy luomaan yhden solun, pystyy luomaan koko ihmisen. Todiste 4. Informaatiolla on aina älyllinen lähde. Ihminen tunnistaa informaation ja tietää heti, että jokin älyllinen lähde on sen tuottanut. Solussa, sen perimässä, on informaatiota. Sen lähde on siis älyllinen. Tämän informaation avulla biologinen elämä jatkuu jälkeläisissä samankaltaisena. Luoja on määritellyt perimän merkityksen. Todiste 5. Elämän on täytynyt syntyä kerralla valmiiksi. Yksinkertaisinkin solu tarvitsee satoja mekanismeja toimijakseen. Tiede ei ole pystynyt määrittelemään polkua ensimmäisen solun syntymiseen. Sen sijaan on kokeita, joissa solua on köyhdytetty äärimmilleen poistamalla siitä toimintoja. Jäljelle jäänyt solu koostuu yhä noin 500 rakennusohjeesta. Tästä eteenpäin yhdenkin jäljelle jääneen ohjeen poistaminen tappaa solun. Todiste 6. Biologiselle elämälle tarvitaan koodi. Jokainen koodi purkaa tallennetun tiedon ymmärrettävään muotoon. Perimän tulkintaohje on koodi, jolla on säännöt. Se kertoo, miten perimästä tehdään solussa toimivia proteiineja ja miten solu toimii. Solun eri elimet ymmärtävät tämän koodin kaikkialla yhdenmukaisesti. Tämä koodi antaa tiedolle, perimälle, merkityksen. Tämä merkitys- ja tulkintaohje on annettu solulle ulkoapäin. Koodi on ollut olemassa suunnittelijan mielessä ennen kuin biologista elämää olikaan. Todiste 7. Biologisen elämän jatkuvuus perustuu informaation kopiointiin.
Ihminen kasvaa yhdestä solusta jakautumalla. Jokaisessa solun jakautumisessa kopioidaan ensin perimä, informaatio, ja sitten vasta solu kahdentuu. Kopioinnin suorittavat pienet nanokoneet mekaanisilla operaatioilla. Elämää ei ole ilman näitä kopioinnin tekeviä tiedonkäsittelykoneita. Näiden lukuisten koneiden on pitänyt olla olemassa alusta asti yhtä aikaa, koska vain yhdessä ollessaan ne pystyvät suorittamaan kopioinnin. Todiste 8. Luominen ja evoluutio ovat vastakohtaiset prosessit. Luomisessa Jumala loi kaiken biologisen informaation valmiiksi käytettäväksi eliöiden muunteluun. Evoluutioteorian mukaan aluksi ei ollut lainkaan informaatiota, ja sen jälkeen kaikki informaatio on syntynyt satunnaisten mutaatioiden avulla. Tieteellisten tutkimusten kiistämätön tulos on, että lähes 100% mutaatioista ovat joko neutraaleja tai vahingollisia. Esimerkiksi mutaatio lähes mihin tahansa alueeseen ihmisen perimää aiheuttaa syöpää. Todiste 9. Eliöt sopeutuvat muuttuneisiin olosuhteisiin suunnitellusti. Eliöt kantavat paljon hyödyllistä perimää, mitä eivät käytä omassa elämässään, mutta antavat jälkeläisilleen. Se on valmiina sopeuttamaan eliöpopulaatiota, kun olosuhteet muuttuvat. Näin populaatiot selviävät muuttuneissa olosuhteissa ennalta ohjelmoidusti. Kaiken luoja on sijoittanut tämän informaation eliöiden perimään ennalta tietämisensä avulla. Tämä vastaava tapahtuu myös yksittäisen eliön kohdalla. Ihmisenkin jokaisessa solussa on sama perimä. Silti toisesta solusta tulee silmä, toisesta sydän. Todiste 10. Muuntelu tapahtuu nopeasti. Luonnonvalinnan ansiosta eliöpopulaatiot muuntelevat. Muuntelua tapahtuu jo parissa sukupolvessa, ja hyvä niin, koska olosuhteet muuttuvat usein nopeasti. Mutaatioita ei ehdi tässä ajassa syntyä kuin muutama, joten ne eivät ole muuntelun aiheuttajia. Olosuhteiden muutokset aktivoivat perimässä eri alueita, jolloin eliön jälkeläisten ominaisuudet muuttuvat. Tästä ovat esimerkkinä muun muassa niin sanottujen Darwinin sirkkujen nokan paksuuden vaihtelu. Todiste 11. Satunnaisuus vain sekoittaa tai hävittää informaatiota. Perimän sekoittamisen ja hävittämisen johdosta voi syntyä uusia biologisia lajeja. Kun perimän rakenne on muuntunut riittävästi, kaksi saman esi-isän omaavaa eliötä eivät enää lisäänny keskenään. Kuitenkaan uusien eliöluokkien synnystä näin ei ole todisteita. Kissaeläimet pysyvät kissoina ja koirat koirina. Itse asiassa, koska eliöt menettävät biologista informaatiota mutaatioissa, kuolee vuosittain tuhansia lajeja sukupuuttoon. Todiste 12. Evoluutiolla ei ole mekanismia lajien moninaisuuden kehittämiseksi, luojalla on. Ei ole tieteellä todistettua ketjua uuden toiminnallisuuden ja siihen liittyvien energian, aineenvaihdunnan ja tietojen käsittelyn prosessien syntymisestä mutaatioiden ja luonnonvalinnan avulla. Älykäs ohjelmoija pystyy kirjoittamaan monimutkaisen ohjelman ja Jumala luomaan solun. Sen sijaan tietokoneohjelman tai solun syntymästä ilman tekijää ei ole havaintoa. Osa 2. Luominen näkyy kaikkialla. Todiste 13. Fossiilit esiintyvät aina valmiina ja täydellisinä. Fossiileista ei ole löydetty sarjaa, joka kuvaisi hiiren kehittymisen lepakoksi. Molemmat ilmestyvät täydellisinä geologisiin kerroksiin. Jumala loi useita lajityyppejä, ja ne jokainen muuntelevat suunnitelluissa rajoissa. Toiset eliöt pysyvät hyvin samanlaisina pitkät ajat, kuten hyönteiset, kun taas koirat ovat hyvä esimerkki siitä, miten lähes samasta perimästä saadaan hyvin monimuotoisia eläimiä. Todiste 14. Elämä vaatii äärimmäistä hienosäätöä. Kaiken pitää olla maailmassa juuri niin kuin ne ovat, jotta biologinen elämä on mahdollista. Pienikin muutos esimerkiksi alkeishiukkasten painossa, valon voimakkuudessa, auringon koossa tai maan etäisyydessä, veden ominaisuuksissa tai kuun etäisyydessä maasta tuhoaa elämän mahdollisuuden. Näitä hienosäädettyjä parametreja tunnetaan satoja.
aurinkokunnassa ja maassa kaikki on suunniteltua elämää varten. Todiste 15. Tietoisuuden olemassaolo. Tietoisuus, ihmisen kyky kokea, tuntea ja olla tietoinen itsensä ja ympäristönsä olemassaolosta, ylittää fyysisen todellisuuden. Missä vaiheessa evoluutiota olisi tietoisuus voinut syntyä ja millä materialistisella prosessilla? Tietoisuuden syvä ymmärrys ja sen alkuperä pysyvät saavuttamattomissa. Tämä viittaa älykkään suunnittelijan olemassaoloon, joka ylittää mekanistisen biologian rajat ja on kaiken materian yläpuolella. Todiste 16. Moraalisten ja eettisten koodien universaalisuus. Moraaliset ja eettiset käsitykset ohjaavat ihmisten käyttäytymistä ja päätöksentekoa ympäri maailmaa, ja niillä on yllättäviä yhtäläisyyksiä kulttuurista riippumatta. Tämä universaali moraalisäädöstö, käsitykset oikeasta ja väärästä, hyvästä ja pahasta, haastaa selitykset, jotka perustuvat pelkästään sosiaaliseen oppimiseen tai evolutiiviseen hyötyyn. Esimerkiksi yksiavioisuus ja ydinperhe on ollut pääasiallisin elämänmuoto kaikkialla maailmassa. Todiste 17. Ihminen. Kun Jumala loi kasvit ja eläimet, hän loi ne lajinsa tai lajityyppinsä mukaisesti. Tästä johtuen niille syntyy alalajeja. Kun Jumala loi ihmisen, hän loi ihmisen omaksi kuvakseen. Siksi ihminen ei lajiudu. Ei tule ihmisen alalajeja, jotka eivät risteytyisi toisten ihmisten kanssa. Jumala loi ihmisen kahdesta yksilöstä, Adamista ja Eevasta. Kahden ihmisen perimän taitava suunnittelu mahdollistaa ihmisten monimuotoisuuden. Ihmisen perimän tutkimukset osoittavat alle 10 000 vuoden elinkaaren ihmiskunnalle. Todiste 18. Jumala itse kertoi, miten hän loi kaiken. Hän, joka pystyy kertomaan tulevaisuuden ennakolta, pystyy myös kertomaan yhtä tarkasti historian. Jumala kertoi tuhansia vuosia etukäteen, että Israelin valtio syntyy uudelleen toisen kerran. Vuonna 1948 se tapahtui. Sama Jumala antoi Moosekselle kivitaulun, johon hän oli kirjoittanut omalla kädellään, että hän loi kaiken 6 päivässä ja lepäsi 7. Tätä kivitaulua Israelin kansa kantoi liiton arkissa satoja vuosia ja sijoitti sen temppelin kaikkein pyhimpään. Todiste 19. Jeesus varmisti luomiskertomuksen. Jeesus sanoi, että ihminen luotiin mieheksi ja naiseksi jo alussa. Raamattu ja luomiskertomus alkaa alussa sanalla. Jeesus langetti tuomion fariseuksille viittaamalla Aabeliin, Aadamin poikaan. Jos Abel ei olisi ollut todellinen henkilö, Jeesuksen tuomio olisi väärä ja hän olisi silloin väärä tuomari. Jeesus myös sanoi korostaen, että Mooseksen kirjasta ei katoa piirtokaan. Todiste 20. Apostolit uskoivat kirjaimelliseen luomiskertomukseen. Jeesus lupasi apostoleille Pyhän Hengen ja kertoi, että se johdattaa heidät kaikkeen totuuteen, mitään siis vääristämättä. Paavali, joka kävi taivaassa tapaamassa Jeesusta, viittaa Aadamiin ja Eevaan todellisina henkilöinä ja vertaa Jeesusta Aadamiin. Pietari taas viittaa siihen, miten Jumala loi kaiken veden kautta, kuten luomiskertomus kertoo. Johannes kertoo lisäksi, miten Jumala vielä luo uuden maan ja taivaan. Oletko kohdannut yliluonnollisen armon? Ilman konkreettista syntiin lankeemusta Raamattu laukeaa tyhjiin, mikä ei ole mahdollista Jeesuksen mukaan. Kuolemaa ei siten voinut olla ennen Adamia, joten Adam ei voi olla evoluution tulos. Jeesus on Adamin vastakohta ja pelastaa meidät synnistä ja tästä kuolemasta. Jeesus on maailman luoja ja pelastaja. Hän on ikuinen Jumala Isän ja Pyhän Hengen kanssa. Heillä ei ole alkua ja he loivat maailman kaikkeuden sen ulkopuolelta. Tässä maailmassa kaikella on kuitenkin alkunsa. Elämän luoja on niin paljon ihmistä kyvykkäämpi, ettei ihminen pysty edes ymmärtämään elämää, ja elämän synnystä ei ihminen voi ottaa mitään kunniaa.
Mitä enemmän tiedämme, sitä varmemmin tämä kaikki tulee todistetuksi.